Lähes 100 pelaajan siirtymisen SM-liigasta ulkomaille piti aiheuttaa liigan yleisömäärien putoamisen ja sarjan suosion ainakin jonkin tasoisen hiipumisen. Liigaseurien pelko jäi vain uhkakuvaksi, sillä runkosarjan tämän kauden ottelukohtainen katsojakeskiarvo 4997 on lähes sama kuin viime kaudella, jolloin myös NHL:n työsulkupelaajat toivat oman maustensa peleihin. SM-liigan johto haluaa kuitenkin muistuttaa, ettei liigan suosio ole lainkaan itsestäänselvyys. Ei meidän ainakaan itse tekijöiden kannata tuudittautua siihen, että se on sementoitu, että näitä urheilufraaseja, jos käytetään tässä, että meidän on juostava lujaa, jotta pysytään edes paikallaan, mutta että yllättävän hyvin me ollaan pystytty. Tässä nyt tehtiin uusi katsojaennätys kuitenkin, joka tietenkin tuli ihan matemaattisesti lisääntyneestä ottelumäärästä. IFK:n Toni Salmelainen palkittiin runkosarjan parhaana pelaajana. Huippunopea laituri voitti runkosarjan pistepörssin ja oli myös maalintekijätilaston kärkinimi. Olympiakisojen jälkeen paljon puhuttanut tuomarilinjan yhtäkkinen muuttuminen mietityttää myös Salmelaista pudotuspelin rupeaman lähestyessä. Niin pelaajat, valmentajat, kun on ehkä yleisökin ollut vähän hämillä. Ollut ehkä vähän vaikeaa pelaajille ainakin sopeutua, koska välillä on ollut aika niinku tiukka linja. Mut kunhan se pysyy vaan samana, niin läpiottelu ja muuta, niin kyllä sitten pystyy sopeutumaan.